Ja nyt loppuu kohta parras kesken, tällingit kesken, nimittäin siellä on jo 6,60 tuon muurin korkeus, Troijan muurin korkeus. Kiri vastaa Magnusson. Riku, Kiri keskittyy, ensimmäinen yritys. Tämä ei ainakaan rasita sitä revähtänyttä oikeaa pohjelihasta kovin paljon. Perustuu enemmän yläkroppaan, mutta totta kai se liike lähtee jaloista, jalkojen ojennusliikkeenä. Keskittyminen siis 6,60, ensimmäinen yritys, Riku Kiri Suomi. Heijaus ja nosto, ja menee yli, hyvin pyörähtää. Soso Magnus, siellä se on, katsokaa vielä. Erittäin hyvin se menee,